Tosiaan, tänään aloitellaan tällainen uusi konsepti Merikerhossa PhDJs, jossa DJ:t ja tutkijat haastattelee ja juttelee musiikin tutkijoiden ja muusikoiden kanssa. Illan isäntinä minä, Kim Raustet ja Mikko Matlar tässä vasemmalla puolella. Ja meillä on vieraana professori Vesa Kurkela, joka istuu siinä. Sano hyvää, moi. Hyvää iltaa kaikille. Iltaa kaikille. Mahtavaa, että saatiin näin hieno kelikin tälle meidän ekalle illalle tänne. Itse asiassa pitäisikö meidän ottaa sellainen ihan pari sanaa siitä, että Vesa voisi esitellä itsensä ja kertoa, että mitä hän tekee. Miten sä haluaisit, että sut esitellään? Tämä tuli niin yllättäen, kun tämä on eka kerta myös minulle. No, mutta se on hyvä, että se tulee spontaanisti. Se on paljon hauskempaa, ettei tätä ole liian paljon suunniteltu. Joo. Mä oon tuolla Sibelius Akatemiassa ollut nyt sitten, 15 vuotta ja sitä ennen jonkun toisen 15 vuotta Tampereen yliopistossa ja sitä ennen ollut täällä Helsingissä. Ja oon ollut erilaisissa tutkimus- ja opetustehtävissä. Nyt oon musiikin historian professori siellä Sibiksessä. Kyllä, ja voisi sanoa, että populaarimusiikin tutkimuksen sellainen merkkihenkilö Suomessa, joka on tutkinut ja tietää asiasta ja historiasta erityisesti paljon, ja eritoten 1800-luvun musiikin historiasta, varsinkin Helsingin alueella, eikö näin? Tämä on meillä nimittäin teemana tänään, että olisi hyvä, että sä tiedät tästä jotain. Sovitaan, että nyt on sitten joo. Viime aikoina on tullut siihen lähinnä keskitettyä itsensä. Oot siinä kyllä keskiössä. Okei, eli tällainen pieni introductioni. Ja pitäisikö meidän sanoa meistä itsestämme jotain, vetäjät? Mä olen Kim Ramstedt, DJ ja tutkija. Ja en vielä PhD itse asiassa, mutta syksyllä tässä jossain vaiheessa jonkun kuukauden päästä toivottavasti. Mikko, sanotko kans jotain? Joo, iltaa vaan mun puolesta myöskin kaikille. Mä oon siis Mikko Matlar ja Kimin kanssa vedän tätä iltaa. Ja mä oon PhD vuosimalleja 2015, eli kesällä 2015 kävi näin, että kiitos arvon vieraamme, niin väitöskirjani meni läpi ja sain tämän tutkinnon silloin ja väittelin Helsingin Sanomien populaarimusiikkijournalismin ensimmäisistä vuosikymmenistä. Mutta tänään me tosiaan puhutaan vähän vieläkin vanhemmasta historiasta kuin 1900-luvusta, eli puhumme 1800-luvusta ajasta ennen näitä musiikkityylejä, jotka nykyään ehkä hallitsee äänimaisemaa muun muassa täällä, eli kaiken maailman jatsit ja iskelmät ja rockit ja tällaiset. Niistä ei oikein silloin vielä mitään tiedetty, mutta vieraamme professori Kurkela, mitä musiikkia Helsingissä silloin soitettiin ja kuunneltiin 1800-luvulla, millaisia tyylejä? Joo, se on jännä asia kysyä ja vastata, koska kun mä, niin kuin tässä kehuivat, niin mä olin aikaisemmin populaarimusiikin tutkija. Niin sitten kun mä innostuin tuosta 1800-luvusta, niin mä huomasin, että ei se nyt oikein tämä jako tämmöisiin niin kuin eri genreihin oikein enää toimi, kun ei siellä niin kuin siinä mielessä sitä populaarimusiikkia silloin ollut. Miten se nyt ajatellaan, että olisi äänilevyjä ja olisi sillä tavalla hittejä ja sillä tavalla niin kuin kaupallista koneistoa, joka sen tuottaa. Ja oikeasti se, mitä sitten niin kuin mihin me on päätynyt, mitä se musiikki oli, niin se on tämmöistä mesomusiikkia. Se on aina mesoamista, vaan se meso tulee tuossa espanjankielistä, niin kuin middle musiikkia, välimusiikkia. Eli se mitä nyt sitten kiinnostaa mua, niin on tämmöinen tavallaan niin kuin taidemusiikin ja kansanmusiikin, tai tämmöisen tanssimusiikin välissä oleva musiikki. Ja se oli jumalattoman laaja alue. Ja se ehkä sitten vastaa sitä, mitä oli tässä perätty, että mitä oli se populaarimusiikki Helsingissä.
Aivan, eli välimusiikista puhutaan. Välimusiikkia Dalekin soittaa täällä levyiltä. Toi on mielenkiintoinen käsite ja voidaan lähteä sitä pikkuhiljaa tästä vähän purkaa, vaikka sillä, että jos miettii ensin, että mitkä, nyt mä kiertän mikin vähän liian, mitkä tahot järjesti näitä musiikkitapahtumia välimusiikilla Helsingissä 1800-luvulla? Kaikki tahot. Siinä ei ole mitään väliä, että oliko se tämmöinen Kajaanuksen, niin kuin sanottu, ensimmäinen, Suomen ensimmäinen, mikä ei sekään ole paikkansa, mutta sanottu näin, että ensimmäinen ammattilainen sinfoniaorkesteri. Tai oliko se herra Binneman, joka soitti sitraa, tai oliko se torvisoittokunta, tai oliko se mikä tahansa tämmöinen soittaja. Ne kaikki soitti sitä välimusiikkia. Eikä se oikeastaan sen musiikin tämmöisen niiden biisienkään välillä on paljon eroa. Eikä tyylinkään. Sovitusten välillä oli ja miltä se kuulosti, mutta sanoja ja kappaleita oli paljon. Mainitsemmeko nyt kuitenkin näitä tiettyjä tahoja, mistä olet kirjoittanut esimerkiksi, että oli yliopisto ja armeija ja sitten huvielinkeino, jotka oli tällaisia, jos jotenkin voi kategorisoida eri, ketkä ne järjestäjät olivat. Joo, no toi juttu on varmaan, mistä hän sattui lukenut, niin tämä koski sitä. Saat sanoa niin, tämä koski sitä 1800-luvun puoliväliä. Silloin nimenomaan yliopisto, se oli Suomen ainoa keisarinen Suomen yliopisto, se on Helsingin yliopisto, vaan keisarinen Aleksanterin Suomen yliopisto, sen niin tavallaan vastuulla oli tosi paljon musiikki niin toimintaa. Sitten toinen oli nämä sotilasjoukko-osastot ja kolmas oli sitten ravintolan toiminta. Siinä ne niin kuin, tavallaan siihen aikaan oli. Ja sitten se vähän muuttui sillä tavalla, että tuli teatteri 60-luvulla, teatteritalo, se paloi kyllä heti 3 vuoden kuluttua, mutta sitten ne rakensi sen uudestaan ja siellä oli bändi. Siellä oli orkesteri alusta lähtien ja siinä oli sitten 20 vuotta ihan keskeinen tehtävä. Sitten alkoi tulla tämmöistä niin kuin kansalaistoimintaa, tämmöistä niin kuin joukko, tai sitten myös niin kuin järjestötoimintaa. Ja sit tuli niin kuin tämmöiset erilaiset, mitä ne on, seurat. Vapaiden, esimerkiksi niin kuin ensimmäiset seurat oli noita vapaa-palokuntia ja sitten kaikenlaista. Ja se oli sitten tuli semmoinen uusi agentti siihen, tai toimija. Oikeasti se painottui kuitenkin tähän ravintolabisnekseen yhä enemmän ja enemmän. Okei, no olisi kysyä, että pyöriks näissä samat soittajat ja muusikot näissä kanssa eri tahojen tapahtumissa, vai oliko ne erillään? Ei. Samat missä oli suunnilleen, että otetaan vaikka joku tämmöinen teatteriorkesteri tai sen jälkeen tuo Kajaanuksen orkesteri, niin sehän soitti sekä siellä yliopistolla 7 omaa konserttia, siis sinfoniakonserttia, josta syystä sitä on kutsuttu sitten sinfoniamusiikin niin kuin edistäjäksi, mutta eihän se ollut sen jutusta kuin ainoa minimaalinen osa. Sitten se oli teatterissa. Teatterin väliajalla ja jotain juttuja siellä tarvittiin, tai siitä ei koko. Se oli semmoinen 40 muusikon orkesteri, niin ehkä siitä oli 12 aina soittamassa teatterissa, tai alle 20 ja vaihteli. Sitten oikeasti missä ne soitti ne seurahuoneilla, soitti tämmöiselle juhuttelevalle yleisölle hyvää mesomusiikkaa. Että se oli se päätehtävä. Sitä se soitti siis vuodesta 82 lähtien, niin ihan tuonne viimeiset, mitä varmaan 20 vuodessa saakka. Jopa tämä Helsingin kaupunginorkesteri, sitten tuli Helsingin kaupunginorkesteri, niin nekin vielä piti näitä niin sanottuja
helppotajuisia tai kuuluneita konsepteja. Ja ne soitti sitten vielä Börssi tuossa ravintolassa 19 minuutin vielä. Se sitten pikkuinen ne heidät sen pois, kun se oli, ne oli jo kunnallisia virkamiehiä ja kansa oli jo sivistä. Sitten ne soitti ehkä enemmän jonka kansan sinfonia konsepteja. Tuossa kun kerroit näitä paikkoja, joissa musiikkia saattoi kuulla myöskin vähän sitä, että kuinka paljon sitä kuuli, niin kuulostaa siis sitä, että muusikon ammatti ja toisaalta myöskin tällaisen ravintolan pyörittäjän, musiikkiravintolan omistajan ammatit, ne on ollut molemmat olemassa jo 1800-luvulla. Eli on ollut paikkoja, joissa on voinut kuulla musiikkia ja sitä on soittanut siis ammattilaiset. 1000 vuotta ollut, mutta tarkoitat varmaan Helsingissä. Niin. Niin joo, näin oli. Että se ravintola toimi, alkoi ihan semmoisen säännöllisellä 20-luvulla, 1820-luvulla. Toihan on vieläkin pystyssä toi tänne, mikäs Kaissa se oli, Kaisaniemen ravintolan perustaja. Se oli semmoinen ensimmäinen tärkeä paikka. Se on ravintola vieläkin siellä. Taidettiin mainita jo teatteri tässä, joka oli yksi paikka, jossa musiikkia kuuli jo 1800-luvulla. Millainen merkitys sillä oli musiikin esityspaikkana tuohon näin Helsingissä? Joo, teatterikin oli jo silloin. Ne oli ensin soitti jossain heinä- ja tupakkaladossa joskus 10-20-luvulla. Tähän vielä pitäisi sitä sanoa, että se teatteri tuli ensin tämmöisenä niinku kiertueena. Siis ulkomaiset ryhmät kävi täällä. Täällä esitettiin kaikki tärkeimmät oopperatkin jo koulutulla. Kaikkea uutta tuli aina. Ei niitä ihan kokonaan esittäneet, mutta hyvin nopeasti tuli jo jotain Weberia ja Rossinia ja sitten näitä kierrellettiin näitä. Toi Mozart on aina ollut hyvinkin suosittu, niin siellä oli jotain semmoista. Ja me soittiin osia. Sitten tähän liittyy se, että ne muusikotkin oli siis kiertyä. Eihän ne siis täältä tullut ne muusikot, vaan että ne oli kosmopoliittista sakkia alusta lähtien. Jotkut jäi tänne ja tuli taas uusia. Sitten yksi tärkeä oli tuo Kaivopuiston kylpylä, kun se perustettiin 30. Kun tänne tuli säännöllistä laivaliikennettä, niin sitten siellä alkoi ensimmäiset semmoiset vakinaisemmat saksalaiset. Ne oli muuten Dresdenistä. Dresden on tärkeämmin, siis Saksista. Ne oli ne 40-luvun saksalaiset bändit, oli saksilaisia bändejä. Ja sitten se sitten laajemmin sitten toiminta, mutta ihan koko 1800-luvun niin ne soittajat olivat pääasiassa ei muuta kuin suomalaisia. Ne olivat yleensä Keski-Euroopasta. Niistä puhuttiin aina, että on saksalaisia muusikkoja, mutta ne saksalaisia ovat kaikki. Voidaanko siis sanoa, että Suomi ja Helsinki oli tavallaan hyvin ajan tasalla siitä, mitä Manner-Euroopassa tapahtui, ja kun ne muusikot tuli sieltä, niin uudet tuulet ja kaikki uudet tanssit ja tyylit tuli niiden myötä ja mukana. Muusikot oli se, totta kai, kun ne tiesi täsmälleen, mitä siellä menee. Ja tuli nämä uusia, jotkut jämähti tänne, ne ehkä tiennyt niin paljon, mutta se tuli taas 10 ukkoa lisää, siis miehiä ne oli kaikki. Ja sitten ne tiesi, että okei, mikähän taas menee. Levisikö sana jotain tai tyyli jotain muuta kautta nuottien myötä esimerkiksi? Tai? No siis kaikki levisi nuottien välityksellä. Sehän on selvä. Että he olivat koulutettuja niin sanotusti. Ainakin joku kiertokoulun käyneitä yksityisopetuksessa. Nuotista soittaminen oli se standardi. Et siinä mielessä kaikki, sanotaan sitten kun alkoi tulla esimerkiksi nämä tämmöiset amerikkalaisen
tanssimusiikin ensimmäiset tyylit. Nehän tuli niin siis nuottien välityksellä tornisoittokunnalle. Että niin tavallaan sit sitä, että aijaa, onpas kummallinen hitaata. Mites tuon soitetaan? Sitten ruvettiin luonnollisesti, että sinne pitäisi sen soittaa. Että se oli tämmöinen se tapa. Kerropaa jotain lisää noista torvisoittokunnista, että missä päin ne esiintyivät, mikä niiden rooli oli, minkä tyyppistä musiikkia? Samaa musiikkia. Ai niin, tämä oli tämä, jokainen soitti samaa välimusiikkia. Kaikki soitti välimusiikkia, joo. Vaan eri tyylillä ja otteella ja eri yleisölle. Joo, ja eri sovituksena. Ja, siis täällä oli kahdenlaisia bändejä siinä alkuvaiheessa, kun ne oli siis joo, siis kahdenlaisia oppuvaiheessa. Että oli niinku, näitä armeijan soittokuntia ja sitten oli noita 1880 lähtien sitten enemmän näitä siviiliseitsikkoja siis näiden seurujen ja järjestöjen. Sitten tuli semmoinen kova buumi järjestetään soittokuntaa. Mutta niissä armeijan soittokunnissa, siis siinä mielessä tuli, meillähän oli suomalaisia sotilasosastoja ja sitten venäläisiä. Tämä kartin, mikä se nyt on, pataljoona, niin siinä oli hyvin sekava se historia, mutta se kartin, Suomen kaarti, oli melkein koko 1800-luvun 20-luvulta, vaan peräti 10-luvulta lähtien, ja sillä oli se soittokunta. Niin siinä oli semmoinen jatkuvuus suomalaisille. Mutta sitten meidän venäläisiä oli tuolla Suomenlinnassa tai Viaporissa, ja sitten niitä oli vielä joku toinenkin muista. Sitten niitä tuli tuolta myös muualta Venäjältä, välillä oli tässä. Täällä oli riippuen vuosikymmenestä niin ihan jumalattoman paljon venäläisiä, vaikka 50-luvulla. Niin oli tosi isoja niin kuin joukko-osastoja. Sitten niillä oli nämä bändit. Sitten ne esiintyi tuolla puistossa. Sitten pitivät konsertteja, ja sitten 70-luvulla tuli semmoinen hyvin kiinnostava kuin Monster-konsertti. Ja ne sitten päättikin soittaa yhdessä ne isot, vaikka siinä oli jo muutakin jo 80 ukkoa, niin sitten niitä oli jo 200. Ne saatiin yhtä aikaa niitä, ja sitten siellä oli tämä teatteriorkesta, silloin oli tämä Nathan Emanuel, niin tuo kapellimestari, niin se oli siinä mukana kanssa, ja se on hauska kuulla, että siellä on niinku töyttää 150 sotilassoittajaa ja sitten semmoinen 25 soittajan jousikallisten. Se olisi kiva kuulla, että miten se kuulostaa. Mä ajattelin, että se on ollut sen ajan, nyt kun meillä on Flow-festivaali tuossa naapurissa, niin kun ne on esiintynyt puistossa, niin se on ollut sen ajan Flow. Ja meteli on ollut kova. Onkohan siitä tullut jotain naapurivalituksia tai jotain? Ja nyt ne torvensoittajat puhaltaa siellä aivan liian kovaa taas. Ei ole tästä, ei ole tuommoista, mutta tuohon se olisi kiinnostavaa. Että jos kyllä se kuulostaa, tai siis on iso ääni noin isossa bändissä. No Amerikassa samaan aikaan ne oli niin kuin 1200 soittajaa, että Amerikka on iso maa. Ja myös muualla Keski-Euroopassa on paljon isompi. Ja sehän tuli se, niin kuin nämä tyylit tuli. Tämähän oli se promenaalikonsertti, joka on siis 1700-luvulta. Ja sitten se oli niin kuin uutuus Suomessa niin kuin 1870-luvulla. Siis katsottiin, että englantilainen uutuus soitetaan puistossa isolla bändillä. Ja se tarkoittaa sitä, että kävellään siinä kanssa. Ja sitten oli jo siihen aikaan tämmöistä, että paheksuttiin, kun se normaali käveli tuolla Espan puistossa ja kappelissa ja siellä, että se oli säätyläisjengiä. Ja sitten sinne tuli tietysti tavallisia suomalaisia, suomea puhuvia huomioon. Kaikkihan puhuu muuten ruotsia, siis täällä, mutta noin. Tää toispuoli johtee täältä sillan toiselta puolelta ja jostain ööpelistä. Ja sitten niillä oli erilaiset tavat. Ja sitten ne juhotteli sille Espoon puistossa sopimattomasti, niin kuin jos ne säädyläiset juhotelleet. Mutta siitä vaan kirjoitettiin sitten lehdessä, että joo, mitenhän tästä nyt oikein tulee näistä tämmöisistä konserteista, kun tänne tulee liikaa sakkia ja ne ei osaa käyttää. Mutta sitten tuli semmoinen uusi, että mitä näitä paikkoja oli, niin huvipuistot.
siis tivolit, nämä on ollut sitten hirveän kauan, eli ne paikat tässä on niin kuin kiinnostavia, missä niitä on ollut. Se on yksi semmoinen, myös missä nämä soittotunnatkin sanottiin. Missä niitä on ollut? No, huvipuistoja, siis semmoisia kansanhuvipuistoja oli tärkein ehkä on tuo Hesperian puisto. Siis toi, suunnilleen sinne Finlandia talon pohjoispäädyn kohdalla oli sinne Hesperian huvikiinteistö. Hakasalmen ja Hesperian puiston huvikiinteistö. Ja siellä oli tämmöinen sen tyyppinen niin kuin ulkoilmateatteri. Se oli niin kuin semmoinen vähän niin kuin keskiluokalle. Tai se oli vähän sekaan, se ei ollut niin kuin ylempää keskiluokkaa, vaan se oli semmoista vähän niin kuin siinä oli mukana kaikenlaista. Ja sitten Kaivopuistossa tietenkin oli siellä Kylpylässä, niin siellä sitten alkoi olla tämmöinen kesäteatteri. Ja sitten tässä yhteydessä tästä puhua, että tuli Varieté. Ja se on hyvin keskeinen. Se Varieté alkoi sitten olla sitä, niin kuin sä joskus kysyit tuosta, että oliko huonompaa musiikkia ja parempaa musiikkia. Niin tässä on se ero, että se Varieteessa oli sitä huonompaa musiikkia ja se Kajanus soitti parempaa musiikkia. Mutta oikeasti, kun katsoo, miten ne soitti samaa musiikkia. Mutta se on ainakin siitä, että kuka sitä esittää. Ja sitten, että Varieteessa, siis hitto vielä siellä laulettiin. Siellä oli kaikenlaista ja muutakin ottumaa. Se oli maailman suurin mies ja pienin mies. Kuka hän oli? Kerro hänestä lisää. Mä muistan, se oli, että oli monta. Ja maailman karvasin nainen, sitäkin esitettiin siellä. Ja todella oli siis kasvanut täyteen hiuksia. Ja kaikkia temppuja ja tasapainotaiteilijoita ja taikatemppuja, temppuilijoita. Niin kuin Varieteessa on. Niin se, että siellä oli näitä laulajia tosi paljon, erilaisia laulajia, kansanlaulajia, siis taisi semmoisia, ja sitten noita operettilaulajia, oopperalaulajia, mitä vaan, sitten näitä kuplettilaulajia. Joo, mä ajattelin, että tästä vois siirtää sellaisenkin aiheeseen, että kun tuossa menee noi tyylit ja myös esitykset tavallaan muodot sekaisin ja esitetään musiikkia ja muita temppuja sekaisin, niin miten sitä musiikkia tavallaan kuunneltiin, että sä oot tästä myös kirjoittanut puhunut, että miten musiikin ymmärtäminen ja musiikin kuunteleminen, että siellä ei istuttu niin kuin ihan paikallaan hiljaa niin kuin konserttisalissa tänä päivänä. Joo, se on kiinnostavaa. Kun jos mennään sitten 1700-luvulla, niin ei niissä oikeassakaan konsertissa istuttu, ja varsinkaan oopperassa istuttu hiljaa. Siis opera varsinkin oli siis semmoinen, että se oli aivan sivuseikka, se opera. Ja sinne mentiin esimerkiksi, se oli pelikasino, se oli seurustelupaikka ja sillä lailla. Ja se oli aika kirkasta elämää, mutta myöskin nämä konsertit oli vähän niin vastaavia, että semmoinen konsertti kuri, se pitää istua hiljaa. Se tuli pikkuhiljaa. Siinä tietysti musiikkikriitikolla oli suuri tehtävä. Monta kymmentä vuotta ne täytyi siitä keskustelua, kun esimerkiksi vielä esimerkiksi Vegelius, joka perusti tuon Sibelius-akatemian tai sen edeltäjä, niin se oli musiikkikriitikko sitten 70-luvulla, niin esimerkiksi Hubaisa tarinallisesti puoli leikillään sanoi, että niin, että ei se nyt ollut yleisön vika, että mitähän siellä soitettiin jotain. Mä muistan, mikä joku sanoi, että neljäosainen sinfonia. Ja sitten siinä ei lukenut niitä osia, sen sinfonian osia siinä konsertissa. Ja sitten se paheksui sitä, että ihmiset luulee, kun tulee finaali, niin se tarkoittaa sitä, että lähdetään kävelemään, rynnätään niin kuin ulos sieltä, että kun lauantai on varmaan niin saunaan tai jotain. Että tämä niin tämmöinen tapa kuunnella sitä musiikkia oli ihan erilainen, mitä se olisi. Tuli se uusi tapa, kun tulee tämmöinen musiikki, säveltaide, että mitä pitäisi hyvin keskittyneesti kuunnella. Ja se kesti
aika kauan. Mutta kyllä ne oppi sen. Siis niinku tuolla, sit se paikka, missä nämä oli, nämä konsertit, se oli tämä yliopiston juhlasali, ja siellähän siellä ei sitten muuta ollutkaan. Luin tuossa yhtenä päivänä, tuli semmoinen kuin, mikähän se oli, siis Jubilee Singers, mä muistin Fiske Jubilee Singers, semmoinen niin kuin tummaihoinen amerikkalais niin kuin joukko, tämä tapahtui 1895, niin ne onnettomat järjesti sen konsertissa tuonne yliopiston juhlaan, ne siis lauloi Necrospirituale, tai siinä sanottiin, että ne lauloivat lauluja Amerikan suuren sisällissodan ajalta. Ja se oli semmoisen Necrospiritualeja, hyvin siis sillä taiteellisesti arvattuja, ja siellä oli niin kuin äänissä laulettiin, ja toiset kriitikot niin kuin sanoikin, että tämä on tosi korkeatasoista laulua, mutta toiset sanoi just se, että se oli aivan siis rasistista, että kun nämä neekerit menee tonne esiintymään, niin se on niin väärä paikka, niiden pitäisi mennä tonne varieteen. Että se, niin kuin, se niin kuin oli itse asiassa jo, olin silloin jo, niin tämä asenne oli aika selvä. Että ihan riippumatta, ne laulun niin kuin, joo, että se on vähän niin kuin, melodiat olivat vähän triviaaleja, ne olivat semmoisia erilaisia kuin tämä eurooppalainen musiikki. Tämä oli siis kriitikoiden kirjoittama teksti. Niin, joo. Joo. Vaan, joo. Et se on niin kuin, nämä tietyt asenteet, ne on kyllä hyvin vanhoja. Tavallaan tämä 1800-luvun loppuun on tämmöisen muodikin sen rasismin nousua. Itse asiassa silloinhan se kehittyi. Kaikki muutkin tämmöiset asenteet aika pitkällä. Tässä syntyy yllättäviä yhteyksiä ainakin mun mielessä, jos ajattelee asioita, mitä nykyaikana kuulee musiikista esimerkiksi. Seuraavan kerran, kun joku valittaa, että kaikki radiokanavat soittaa samaa musiikkia, niin aion viitata tähän, että 1800-luvulla kaikki orkesterit soittavat samaa musiikkia, ettei tämä ole millään tavalla uusi ilmiö tämäkään. Tuossa mainitsit Necrospirituaalit ja oletan, että niitä esitettiin englannin kielellä, jota silloin ei vielä täällä kuulu läheskään siinä määrin kuin mitä nykyään. Jos täällä esiintyy laulajia orkesterien kanssa, niin millä kielellä he laulavat yleensä? Ei voi sanoa yleensä, se on niin kosmopoliittista. Mutta ei voi sanoa edes, että mikä oli yleisin. Mutta jos sitten ehkä toi saatu niin kansainvälistä sakkia, niin ehkä se yleisin kieli sitten oli ruotsi. Täällä on aika paljon Ruotsista tulevia, varsinkin näitä bunde-lauluja. Sitten se niin kuin, Ruotsin vastaavia Esa, myöhemmin aiempien aikojen Esa Vakalisia, siis tämmöisiä hölmöilijöitä jostain Suomesta. Tai sitten nämä oli niin varmaan tämmöisiä sivistyneistön ihmisiä, jotka näyttelivät niitä. Mutta sitten mä edes mietin, että millä kielellä laulettiin, niin se menee suunnilleen se listana, että laulettiin ranskaksi, italiaksi, espanjaksi, saksaksi, venäjäksi, englanniksi. Ihan kaikenlainen eurooppalaisen kieli on ihan varmasti laulettiin. Tämä riippuu, että minkälaisia laulettiin. Ymmärsinkö sitä kukaan, jos laulettiin jollain harvinaisemmilla kielillä, vai oliko kuitenkin ihmisten kielitaito ihan hyvä näissä kielissä? No siis näähän on nämä esiintyneet paremmissa varieteissa, semmoisissa niin kuin säätelöistä paikoissa, jossa no sanotaan vaikka niin kämpissä ja seurahuone, tai siis suussiksessa pitäisi sanoa, siis kun on tietysti ruotsinkielisiä. Ja sitten oopperakellarissa, esimerkiksi tämän nykyisen ruotsalaisen teatterin siellä ravintolaosastossa ja Fenniassa 90-luvulla. Fennia on tuossa vieläkin, vai onko se talo on siinä. Ja tietysti siellä oli tämmöistä koulutettua väestöä. Ja kyllä siihen aikaan kielitaito oli aika ennen. Mä oon viittä kieltä puhunut, mutta kyllä niin kuin, tai ihmeltäen, mutta kyllä niin kuin kielitaitoista oli. No tuolla 1800-luvullakin, kun esimerkiksi olet näitä sen ajan lehtikritiikkejä lukenut ja niistä kirjoittanut, niin sielläkin on esitetty mielipiteitä, että mikä on ollut hyvää musiikkia ja mikä on ollut sitten vähän vähemmän hyvää musiikkia. Niin millaisia rajoja sieltä on löydettävissä näistä
piti kestää, että... No se on niinku jännä juttu, että tota, jos palataan taas siihen Kajanuksen päin, niin mä sitä Kajanuksen orkesteria on aika innokkaasti seurittelin. Mua kiinnosti se tosi paljon, kun historian tietysti siitä sanoi, että se mainitsi muuta kuin, mitä sinfonioita ne soitti ja mitä tämmöisiä suurteoksia ne soitti. Ja sitten kun alkaa katsoa, että mitä ne oikeasti soitti, niin enpäs mä löydäkään niitä, kun niitä 10 konsertilta tuolla, tai 7, niin ne teki semmoisen jännän puolen, että ne soitti niinku tavallaan tätä samaa tämmöistä middle musicia, välimusiikkia, mutta Kajanus oli sen verran semmoinen kansanvalistaja ja jotenkin se halusi, että tämä yleisö kasvaisi. Niin se soitti vain hyvien säveltäjien huonoa, mutta ei se ollut huonoa musiikkia, hyvien säveltäjien pienimuotoista, mikä se on siis, populääriä, kansantajuista musiikkia. Että on kansantajuista, eikö se sana, vaan helppotajuista. Siis mikä on helppotajuisen vastakohta? Vaikeatajuista. Niin, vaikeatajuista. Eli on, eikö niin, sitten on olemassa vaikeatajuista musiikkia. Ne ei soittanut siellä, kun ne yleisö, ne oppi sen asente, että pitäisi ottaa vain helppotajuista. Sitten se on tämmöistä balettimusiikkia. Se on vaikka toi bolero, mikä se tuossa oli tuossa aikaisemmin. Ne soitti paljon ranskalaista musiikkia. Itse asiassa yllättävän paljon. Ne soitti niinku Masneeta ja Saint-Saensia ja tota, Ravelia sitten myöhemmin. Ja mitähän siellä olisi ollut. Joka tapauksessa niin yllättävän paljon. Sitten ne soitti venäläistä musiikkia. Mutta sitten se, itse asiassa kun katsoo, miten se soitti sinfonia niissä konserteissa, sitten ne soitti niinku klassikkoja. Sitten ne soitti ehdottomasti klassikkoja. Ja sitten ne soitti saksalaista musiikkia. Siis, saksalainen musiikkihan on hyvä sen takia, että se on saksalaista, niin kuin tiedämme kaikki. Mutta tämä muu, että mä tajus sen, että, tai hän tajus siis, Kajanus, että soittaa kevyempää musiikkia, mutta hyviltä säveltäjiltä. Sitten nämä teki sen virheen, nämä Wiener Damenkapelle, eli nämä naisorkesterit, jotka soitti siellä varieteissa. Ne soitti ihan samaa niin kuin juttu, vähän lyhkäisempiä biisejä, mutta ne oli tuntemattomia säveltäjiltä. Ne oli varmaan jopa sellaisia B-luokan säveltäjiä. Sitten niitä ei kukaan tiennyt ja niitä biisejä käytti. Se oli undergroundi. Niin, se oli sitten sitä. Niin siinä on se ero, mutta niinku tyylillisesti siinä ei niinku tavallaan se kuulu siihen mielestäni samaan genreen. Se oli ehkä paremmin säveltä, se oli korkea tasoisempaa. Ehkä myös se, miten se oli kirjoitettu orkesteri, kun se oli isompi orkesteri, niin se kuulosti hienommalta. Tuosta helppotajuisista konserteista, niin sanotko vielä sitä, että miten se ohjelma oli rakennettu, koska siinä oli sekaisin just eri tyylejä ja se vaihtui tosi paljon aina kappale kappaleelta, minkä tyylistä matskua sieltä tuli. Se on totta näin, että se oli niin sanottu sekakonsertti. Ja se on peräisin ainakin 1700-luvulta. Et ideahan menee näin, että siinä on ensinnäkin, se on niin kuin teilläkin tämä DJ-setti, niin teillä on ihan tietty semmoinen, se vähän aikaa siinä teette ja sitten on tauko. Niin siinä oli 3 settiä, 2 taukoa. Se kesti 7:30. Se on aika lyhyt se tota, ja kaikki noudatti sitä. Ja sitten sinne ohjelma rakennettiin ihan selkeä. Aina pitää olla uvertyyri, alkusoitto. Joka setin alussa on alkusoitto tai joku muu tämmöinen. Se tuli taas sieltä oopperan puolelta, sillähän oli. Onko se sellainen, että saa yleisen huomioon taas, että nyt aloitetaan vähän niin kuin, jos ihmiset jäävät touhuille, mitä touhuille? Ehkä se oli kehittynyt siellä kasinossa, siellä oopperassa sitten, jonne on sielläkin jo ajatellut, että nyt ne tietää ainakin, että tämä alkoi tämä, niin tämä näytös. Ja sitten toinen oli aina Wiener Waltz. Tämä on ihan ehdoton tuolla Kajanussa. Wiener Waltz on se toinen kappale. Ei koskaan kolmas kappale, toinen kappale. Sen yleensä oli Strauss luulemalta, mutta se saattoi olla niin kuin 10 muuta säätöä. Joskus voi olla Anne-polkka tai joku muu polkka, mutta tuota, se valssi on näin. Sitten pitää olla tämmöistä vaihtelevaa
niin sitten pitää olla jo, nähdään on vielä leippaita. Niin sitten tuota, sitten täällä on jo zensuutia. Sitten pitää olla jotain semmoista tunnelmakappaletta. Joku muisto, Moldaviasta tai siis tämmöinen joku muisto syksystä. Siis tämmöisiä niin kuin karakterista, tämmöisiä niin kuin niin tunnelmakappaletta tai muut. Semmoinen teilläkin täällä, mood music. Mood music. Ja sit piti olla jo hyvin iloista jotain jännää. Ja sit se olikin... Sit tuli toinen setti, sit oli taidetta. Sit oli joku viulukonserton, sen ensimmäisen se kuvertyyn. Niin jälkeen viulukonserton yksi osa, joka soitti konserttimistolle. Niin täällä on niitä virtuosi soittajia paljon, joilla oli näitä viulukonsertteja. Ja se, siinä tuli kaikista se painaminen. Ja siellä oli sitten, luki siinä ohjelmassa, että tämän setin aikana pyydetään yleisölle vähän hiljaisempaa käyttäytymistä, eikä saa mitään, sillä ei saa polttaa tupakkaa. Ja jotenkin siis pyydettiin tämmöistä. Ja koko ajan se, kun ne kyyppelit juoksivat tarjoamassa pöydille, niin pöytiin, niin niitä ne ihmiset näitä liikin. Sitten tähän vielä liittyy se, että näitä kirjoitettiin arvosteluja näistä aivan samalla tavalla kuin niistä silttineuvoista. Niistä kaikista kirjoitettiin lehtiin. Enhän mä muuten tietäisi näistä mitään. Muutenhan taas ihan niin sanottua kuvitteellisilta lähteillä tehtyä tutkimusta. Voi semmoisakin tehdä, mutta tämä nyt perustuu ihan oikeasti asiaan. Niin tästä me puhuttiin aiemmin jo tänään sitä, että mitä lähteitä sä oot käyttänyt. Se on enimmäkseen tämän kriitikon näkemys, mitä on kirjoitettu. Mistä sä oot ammentanut tätä? Pääasiassa, koska sen on, miten mä sanoisin, toisin kuin vaikka poliittisen historian tutkimus, missä on hyvin tarkkaan kaikki aineistot jo luokiteltu 100 vuotta. Niin tämmöisen alan tutkimuksessa, musiikin tutkimuksessa, niin kun ne on niin lähteet, niin ne on jokisen eväät. Että siinä tavallaan ainoa, mikä on niin helposti saadavissa, on nämä lehti, kun on tämä digitaalinen lehtiarkisto, se on niin fantastinen. Ja sitten tietysti muistelmia, kaunokirjallisuutta, kun siihen liittyy monenlaista. Vaikeammin saatavissa olevan löydettävä. Mutta se on kuitenkin ihan keskeinen se lehtiaineisto. Silloin Suomessa oli paljon lehtiä ja paljon kriitikkoja ja paljon muitakin tämmöisiä kirjeitä. Tämä on hyvä sitten tämmöinen maaseutulehdissä, että kirjeitä Helsingistä. Se on hieno. Siellä jostain jyväskyläläinen sitten lehtikirjoittaja, niin sitten se Helsingissä, niin se on mielettömän hieno kuvaukset, että mitä minkälaista Helsingissä on. Ja sitten näiden konserttien ohjelmakin julkaistiin lehdissä usein, siinä näkee suoraan, että rakenne. Ainakin sellainen kuva mulla tuossa ruudussa, niin joo, mistä se on ainakkelista? Joo, niitä julkaistiin, ei niistä populaareistakaan sitten enää, mutta Sitten on semmoisia hulluja keräjiä, niin kuin tänä päivänä, joiden intohimona on yksi, en nimeä viitistä sanoa, mutta hyvin tunnettu levynkeräjä sanoi, että kerääminen on sairaus, että sitä kerää ensin postimerkkejä ja sitten levyjä. Mutta siellä oli 1800-luvulla semmoista, että keräsi esimerkiksi konsertti näitä käsiohjelmia, yksikin postivirkailija, se on Vexteran nimeltä. Kansalliskirjastossa on sitten Vexterin kokoelma ja silloin niin kuin mieleen liikkuu näitä semmoisia konsepteja ja myös niitä julisteita näistä tapahtumista. Jos ei olisi kerännyt niitä, jos kaikki tuhoutunut, nyt ne on siellä ja ne on tosi arvokas kokoelma. Kyllä. Tässä kun on mainittu Wienervalssit ja polkat ja muut tanssigenret, niin kysynpä nytten, että osaatko sanoa jotain, että miten näitä tanssittiin vai tanssittiin näissä helppotajuisissa konserteissa?
niistä ei missään tapauksessa tanssita, mutta ei edes pöydillä, se ei niinku kuulunut. Se on jännä juttu, se miten se tanssiminen, sit oli erikseen ollut jo iäpaja tanssiaisia, tämmösiä assemblejä ja tämmösiä jo, siis säätyläistansseja ja sitten talonpoikaistansseja, tanssitilaisuuksia vähän eri maisemissa. Ja mikä se Helsingissä sitten oli, niin toi on jännä, että sitten kun nämä tämmöiset kansan, mitkä ne on siis kansanliikkeen, nämä organisaatiot alkoi järjestää tilaisuuksia, niin ne kyllä vieroksu sitä tanssia. Oikeasti se katsottiin, että vielä tuo säätyläiset saa pitää niitä tanssiaisia, pitääkö missä vaan. Mutta mehän pidetään iltamia. Ja niissä sallittiin, että se oli ehkä puolitoista tuntia tanssia, että saatiin se jengi sinne. Mutta se nimenomaan oli ihan mielettömästi vaan ohjelmaa. Ja sehän oikeastaan se ohjelma on se varjeteen tämmöinen, mikä se on tuo, kotikissa, siis tämä Felix Domesticus, siis domestikoituja, siis kesytettyjä muotoja. Se on niinku tämmöinen domestikoitu, vähän semmoisia niinku kotikissa, kun ne ennen oli tämmöisiä liettaita kolleja siellä varjeteessa, niin sitten kun tämä sama juttu panna iltana, niin se on kesytetty muoto, se on varmaan semmoinen hyvin ylevä. Sieltä otetaan ne maailman pienimmät ihmiset pois ja ne jonglöörit, ja sinne otetaan jotain ylevää puhetta, jonka voitaisiin käsittää parodiaksi. Ja sieltä vielä niin pois tiettyjä asioita, mutta sekin on muuten sekakonsepti, se varjoite. Sehän ihan samalla tavalla tehdä, että pitää olla vakavaa kevyttä, vaihtelevaa moodia. Siis ihan tämmöistä. Se tulee tähän iltamaan. Ja sitten se tanssi oli siellä lopussa. Sitten mä katsoin tuossa, että miten se muuttuu sitten, kun jossain vaiheessa ne tulee nämä tämmöiset tanssitilaisuudet. Niin se muuttuu tuossa jossain niin kuin 1900-luvun alussa, että se katsoo lehdistä, niin siellä onkin sitten vaikka työmieslehti, joka on siis tämmöinen työväen liikkeen niin kuin ykköslehti siihen aikaan, niin 1990-luvulla ei missään tapauksessa ole. Tai ihan tosi harvoin, sä näet semmoset kuin tanssi-iltama, että tarkoittaa, että siellä ei mitään muuta. Joku soittaa ja tanssitaan. Niin sit alkaa tuossa 1900 suurlakon jälkeen tai silloin, niin sit alkaa olettiin niinku kolmas osa näitä tanssi-iltamia. Ja sit jossain niinku 10-luvulla on sitten puolet, ja sit se niinku kansalaissodan jälkeen, sit se räjähtää. Sit siellä ei ole mitään muuta kuin tanssi-iltamia. Se jotenkin se niinku lähtee hanjusta, se lähtee käsistä se homma. Ja se kaikki tanssi, tuo on mieletön tanssimisen tarve. Ja mielenkiintoista, että sitten myöhemmin tuli tanssikielto ja uusi tanssibuumi sitten myöhemmin, mutta siihen me ei lähdetä tänään, koska meillä on fokuksessa enemmän 1800-luku. Mutta ennen kuin me tässä lopetellaan tämä meidän juttutuokio, niin me luvattiin tuossa meidän mainostekstistä sanoa jotain siitä, että mitä tällä alueella on tapahtunut tuolla just, mitä tässä niin kuin pitkän sillan tällä puolella on ollut, minkälaista musiikkielämää, vai onko se ollut nimenomaan tosi keskittynyt tuonne toiselle puolelle? No. Alkuvaiheessa se on tosi keskittynyt sinne, kun täällä tuli sitten teollisuutta tälle alueelle, mutta se varmaan, ja sitten mökki, hökkeli yhdyskunta, yleensä varmaan oli siis tämmöisiä jotain lehdistämää, kun mä oon käyttänyt lehtiä lähtenä, niin eihän niistä ole tietoa. Mutta sitten se vaati aina näitä tämmöisiä niitä tiloja, mutta sitten alkaa nämä järjestää niitä iltamia, joissa oli sitä tanssia. Myös nämä niin kuin työväenjärjestöt ja nämä kaikki muut tämmöiset, mikähän se olisi tämmöinen, niin ei-työväenaatteen työväenjärjestöt, vaikka Arbeitsbände, joka oli siis perustettu, ettei työntekijä vaan sortuisi sosialismiin. Ja tämmöiset vanhan, siis tämmöisen niin sivistyksellisen työ, ne alkoi järjestää iltamia. Kun niilläkään lukee taloja, ne järjestivät niitä osakuntataloissa. Ja sitten tuolla
tuohan oli ne työväen vanhimmat ravintolat. Ne olivat jossain niin kuin Jyrjön kadulla ja Hannes, tuolla keskustassa. Mutta sitten ensimmäinen, kun se niin kuin se Sörkan Benni, eli tämä Arbetsvenner, niillä oli oma talo tuossa Östra Chausseen, mikä se itäinen viertotie, eli Hämeen tie, tuossa vitosessa. Ja se oli jo perustettu 90-luvulla. Siellä sitten aika monet piti. Sehän ei ollut se, jos joku perustaa talon, niin sinne voi mennä hyvin monenlaiset järjestelmät pitää niitä juttuja. Sitten tuolla oli Hermannissa oli yksi, se Hermannin työväentalo, joka vanha. Ja sitten 1908, kun rakennettiin tuo nykyinen työväentalo, joka siis kutsuttiin kansantaloksi aluksi. Ja sitten sehän on semmoinen niin kuin, vähän tuon seurahuoneen suuruinen huvittelukeskus. Ja siellä oli sitten vaikka minkälaista säpinää. Tietäisi kaikki, mikä on seurahuone. Se ei ole tuo nykyinen suussis. En tiedä, sä voit kertoa. Mutta ainakin tuo meidän pormestari tietää sen Vapaavuori. Kun hän silloin sen byro siellä, siis se on tuo kaupungintalo. Sama rakennus. Se on 30-luvulta, se on 1833 rakennettu. Ensimmäinen tämmöinen iso kiinteistys. Kysyt sitä, että missä ne oli. Ja toi on ihan ensimmäinen. Ja se on iso. Hemmetin iso talo. Et siinä ne oli oikeastaan, mitä täällä, mitä mä oon voinut sanoa. Ei niitä montaa ollut. Joo. Saiko kaikki ne ylös nyt? Kirjoittiks kaikki? Onko sulla, Mikko, vielä tähän jotain? Ei varmaankaan. Me varmaan kiitetään meidän vierasta. Niin, ajattelin sitä vielä kysyä, että onko jotain tosi oleellista tästä musiikkielämästä 1800-luvulla, mikä meiltä on jäänyt kysymättä nyt, mitä sä haluaisit vielä kertoa? Vai me ollaan vähän poukkoiltu tällä niin kuin teemasta toiseen, mutta jonkinlainen kuva tässä on toivottavasti rakentunut. Toivotaan. En minä pysty nyt sanomaan. Aika monia juttuja tuli kuitenkin esiin. Yep. Suuri kiitos ajastasi. Kiitos. Sivilius Akatemian professori Vesa Kurkela. Ja meidän niitä jatkuu Davidin musiikilla. Me siirrytään Levadin taakse ja kaikenlaista Helsinki-aiheisia biisejä varmaan soittelee jossakin välissä. Ja disco ja soulia mukana vanha Suomen musaan. Joo, ja perinteitä kunnioittain tälläin tyylit sekaisin vähän helppotajuista ja vähän vaikeamman tajuista musiikkia sekaisin. Eli me siirrytään Mikon kanssa tonne ja kiitämme ja ilta jatkuu. Kiitos.